Kiitoksia. Haukalle on nimittäin tapahtunut iloinen perhetapahtuma. Meidän kitaristimme Harri Louhensuo on tuolla Lontoossa vähän lainassa, niin me saatiinkin kaksi kaveria tilalle. Nimittäin ensimmäinen täällä on kitarassa Plastic Eagle Smith! Ja on bass Rona Verona! Joo, pannaan tuollaista rauhallista alkua, että päästään niinku matkaan mukaan. Kotiin! Päinen nuori ja kopea. Ja mitä voisi ennoi.
Iloinen nuoruus oli hopea. Eli kuin kuninkaan todellinen. Elämän ruusina ja niin onnellinen. Kiitoksia hyvin paljon. Seuraava kappale on Neil Youngin Like a Hurricane, kuin kevät tuuli. Thank you.
kun valtis muolain hetken kiihoittaa. Yeah.
Heini. Etsin Turusta yhtään säkeä, toki. Joo, meitä tulee ensi viikolla single kauppoihin ja tää seuraava on sen A-puoli. Sen on sanoittanut Pelle Miljoona ja se on meitin säveltämä ja sen nimi on Kukaan ei uskalla tietää. Se on sitten eri juttu, mitä ei uskalla kuunnella. Päästä kultaa, vaiko poutta sää? Onko maapallo sisällä multaa, pimadolla ikea pää? Miksi vesi kädestä karkaa, eikö se jääkään siihen? Miksi eläimet on laitettu tarhaan? Eikö luonto oo myös niiden? Onko rakkaudesta hyötyä, kun siitä ei rahaa saa? Onko tällä tullut syötyä, vai onko se vain politiikkaa? Meidän viimeinen biisi on
kanttiin, jos otan näin ristantien kanssa. Tää on näitä pois. Ihan se reippaaksi. Eikä tarvitse huolella päälle. Kiitos Arto. Piti tulla seikkaan. Thank you.
Make it funky! Haukka-orkesteri, kiitos.